Heippa, marraskuun 5. päivänä. Tällä ei sopivasti vaalien päätyttyä, jolloin olisi hyvinkin saattanut olettaa, että joku asia olisi ratkennut tai oltaisiin hiukan selvemmillä vesillä sen suhteen, että kuka nyt sitten oikein on presidentti USA:ssa. Mutta hyvin odottamattomia juttuja tapahtuu siellä ja täällä. Tuntuu hiukan jännältä tehdä tätä pientä lähetystä siksi, että jossain täällä sisikunnassa niin on semmoinen levoton olo, sellainen, että on tosissaan niin kuin olisi muurahaisia vatsassa. Mä oon nyt tavannut tällaisia uskomattoman valoisia ihmisiä, joilla on niin paljon annettavaa semmoisen oman positiivisuuden kautta. Ja kuullut tämän samanlaisen tunnelman myöskin heillä. Että vaikka he niin kuin ulospäin pystyy olemaan, ja mun mielestä on tosi aidosti siinä kohtaamisessa äärimmäisen lämpimiä ja luottavaisia ja valoisia, niin silti kun keskustelee vähän syvemmin, niin voi todeta, että se sisäinen maailma on ihan samalla tavalla sellaisessa isossa murroksessa. Niin kuin voi sanoa, että niin kuin meillä kaikilla. Ja siksi mä halusin tehdä tällaisen pienen lähetyksen tähän, koska se, mitä tapahtuu. Mä eilen katselin yhden tällaisen videolähetyksen, ja siinä tuli esille se, että näissä mittauksissa, joita tehdään, niin mittauksissa on todettu, että täällä todellakin tällainen galaktinen säteily on kasvanut huomattavasti ihan näiden viime päivien aikana, joka osaltaan selittää sen, että olotila on pikkusen epämääräinen ja epävarma. Ja se on ehdottomasti niin kuin tähän aikaan ja tähän hetkeen kuuluvaa todellisuutta. Ja kun elämästä ja asioista sitten keskustelee ihmisten kanssa, niin kuin itsekin juttelen, että jotkut on kerta kaikkiaan aivan niin kuin täydellisessä paniikissa, kun he soittaa. Ja kun keskustellaan, niin yleensä se paniikki häviää siinä sellaisessa tilanteessa, kun ennen kuin karttaa on edes katsonut, kun sanoo, että okei, että katsotaanpas, mitä tässä nyt oikein on menossa. Niin pelkästään se, että alkaa vilkaiseen sitä elämää pikkusen laajemmasta näkökulmasta, niin helpottaa sitä oloa. Puhumattakaan, että siihen saa jonkinlaisia konkreettisia selityksiä. Ja että kuinka ihmeellisiä asioita meidän elämässä voi tapahtua? Kuinka odottamattomia juttuja voi tulla? No, etukäteen on vaikea tietää, mutta me eletään nyt sellaista aikaa, jolloin näitä odottamattomia juttuja tulee tavallista enemmän. Niitä tulee isommassa ja pienemmässä mittakaavassa. Mä pikkusen jaan tätä ruutua ja näytän sitten minkälaista, mitä odottamattomia tapahtumia voi olla tuolla sitten vähän ikään kuin suuremmassa maailmassa. Maailmalla tapahtuu siis tosi merkittäviä asioita, joissa tulee yllättäviä käänteitä tai osittain odotettuja käänteitä, jolloin se
aika monen ihmisen elämä on vaakalaudalla ja se, että mitä on odottanut ja mitä on ajatellut, että se muuttuu äkkiä toisenlaiseksi, niin siinä tulee sitten sellainen niin kuin pikkusen vapiseva olo. Voi olla, ettei saa nukuttua kunnolla ja asiat pyörii päässä ja on kaikkea sellaista. Voi tulla outoja oireita. Ja mä luulen niin, että justiin tämä tällainen muutos tässä meidän säteilykentässä ja elämän energiakentässä niin aiheuttaa meille, meidän ihan konkreettisessa, tässä fyysisessäkin kehossa sellaisia yllättäviä oireita. Ja ne kuuluu tähän aikaan ja kannattaa vaan pitää itsestä hyvää huolta siitä, että liikkuu, syö, on mahdollisimman paljon luonnossa. Sillä tavalla pystyy helpottamaan sitä omaa olotilaa. Tuo luonto auttaa kummasti, kunhan sinne vaan itsensä saa siirrettyä. Ja se, mitä me tarvitaan, on vain ja ainoastaan sitä luottamusta siihen omaan tekemiseen ja omiin ratkaisuihin ja omiin päätöksiin ja omaan ajankäyttöön, joka monen kohdalla tuntuu siltä, että se aika ei tahdo riittää. Tulee semmoinen tosi outo olo, että ei saa tehtyä sitä, mitä pitäisi, tai että tekee ihan vääriä asioita. Mutta niinhän se ei ole. Kyllä me ihan oikeita asioita tehdään ja tunnelma on ihan oikea. Se on kehon valmistautumista. Meidän keho on juokse- ja pakenetilassa jostain syystä paljon yleisemmin ja tosi monien osalta. Ja sitä ei voi, tosiaan osittain voi selittää joillain astrologisilla kuvioilla. Ja sieltä saa vastauksia vähän siihen, että mihin suuntaan voisi juosta ja millä tyylillä. Mutta kysymys on mun mielestä jostain paljon suuremmasta asiasta loppujen lopuksi. Ja niin mä vaan totean, että otetaan mahdollisimman rauhallisesti. Seurataan, mitä siellä maailmalla tapahtuu. Kyllä ne asiat sieltä löytää paikkansa ja kaikki järjestyy. Ja meidän elämä järjestyy siinä mukana ja me itse ollaan sitä järjestämässä. Et ei muuta kuin tsemppiä tähän marraskuuhun ja joulukuuhun ja vielä tammikuuhunkin, joiden aikana myöskin nämä astrologiset kuviot on sellaisia, että ne pistää niin kuin vipinää kinttuihin, ne vähän ikään kuin pakottaa tekemään joitakin muutoksia ja uudistuksia ja oivalluksia omassa elämässä. Okei, moikka!